Aavevarkaat puhuttavat ruotsalaisia. Mikä on, kun kodeissa käydään luvatta, jättämättä yhtikäs mitään murtojälkiä, vaikka ovessa on maan paras Assan lukko? Siinäpä se selitys taitaa juurikin olla. Assa 2000 Evo lukon saa raplattua auki kovin yksinkertaisin keinoin. Ruotsin myyrylukko aukeaa sujauttamalla rakotulkilla kielenkantaan. Assa 2000 Evo-lukon avaamisohjeet YouTubessa saivat aikaan lukkoskandaalin, joka johtaa lukkojen testausjärjestelmän uusimiseen. Ruotsin TV:n tutkiva toimitus kohahdutti näyttämällä, kuinka omakotitalojen ja mökkien ovet avataan ilman avaimia ja jättämättä jälkiä. Nej! Ja, vad säger du om det? Ja, man blir ju förvånad. Det är ju chockerande. Ja. Sveriges mest köpta lås, Assa 2000 Evo, nu med effektiv hakregel. Assa on Ruotsin lukkomarkkinoiden ykkönen ja 2000 Evosen lippulaiva. Tieto niin sanotusti varasystävällisistä lukoista on levinnyt Suomenkin ammattilaispiireihin. Äskettäin järjestetyssä lukkoalan eurooppalaisessa tapaamisessa oli mahdollisuus kokeilla, miten Assa aukeaa. No, oliko se helppo avata tuo lukko? No, kyllä se melko lyhyen harjoittelun jälkeen onnistui meikäläiseltäkin, joka ei kuitenkaan ole mikään lukkoseppä koulutukseltaan. Rakotulkilla mentiin lukon kielen vierestä sisälle huultamattomasta ovesta ja sitä kautta saatiin vaikutettua sen lukon sisäkoneistoon. Så. Enklare än med nyckel. Hur länge tog det? 10 sekunder. 10 sekunder kanske. Mitä kautta noita lukkoja on saattanut Suomeen tulla? Pääosissa nehän tulee talotehtaiden mukana, eli niissä on se joku 1000 kappaletta tullut talotehtaiden mukana. Toinen tapa on se, että ne tulee valmisovien mukana, ja kolmas on sitten se, että ne asennetaan lukkoliikkeiden toimista, mutta kuten sanottu, niin näitä ei Suomen markkinoilla juuri ole saatavilla ollut. Eli kokonaismäärä, mitä arvioit? Paljonko on ongelmalukkoja? Alle 3000 kappaletta. Assa 2000 Evo-lukkojen todellista määrää Suomessa on vaikea arvioida. Esimerkiksi valmistelupaketeista suosituissa Elfsby-taloissa käytetään eri lukkoa. Assa 2000 Evo-lukko on tarkastettu Ruotsin turvasertifikaatin mukaan. Olisiko tällainen lukko mennyt läpi suomalaisen turvallisuustarkastuksen? Ei menisi Suomessa läpi. Men det här är ett Assa 2000 Evo. No. Suomessa on ollut tapana tehdä murto- ja manipulointitestit. Ruotsissa kohun takia vastaavan tyyppiset uudet kokeet aiotaan tehdä markkinoilla oleville lukoille. Vad tycker du att Assa borde göra? Ja, de borde ju byta ut alla de här låsen. Informera kunderna och fortast möjligt se till att man får några nya som håller vad de lovar på sig. Jos epäilet nyt oman lukkosi pitävyyttä, tarkista sen rintalevystä aluksi nimi ja malli. Ongelmia synnyttäneen lukon tunnistaa myös, että siinä on kieli, joka nousee niin kuin vinosti ylös. Suomessa yleensä on tämän tyyppinen kieli. Lukko voidaan suojata erilaisilla raudoilla. Kun tällainen tasareunainen puuovi varustetaan rakosuojaraudalla ja sen lisäksi siinä on standardin mukainen vastarauta, jossa estetään tällä sisäkupilla piikillä sisäänpääsy telkkeen käsiksi. Ja nämä yhdistettynä, niin meillä on kohtuullisen murtosuoja käyttölukkopaketti valmiin. Ja korostetaan nyt sitten vielä, että tällainen turvallisuusongelma on vain yhdessä Assan lukkomallissa. Jutussa vilahtaneet muut lukot ovat tässä suhteessa turvallisia.